ollaan Repsolilla tässä Mihaksen, onko tää Carretera de Coin vai Carretera de Mijas? Fuengirola on tuossa alapuolella ja tästä ollaan Repsolilla, niin tänne on tullut vesipiste. Tästä on ennen saanut ilmaiseksi vettä. Nyt siihen on tullut tuolla maksukoppi ilmalle ja vedelle, niin kuin täällä on aika paljon Repsoleilla varsinkin, niin saa kolikolla ilmaa. Siinä on 5 minuuttia, sä saat ottaa ilmaa tai vettä 5 minuutin ajan. Ja siinä yksi sukkeli otti tos ilmaa, se maksoi sen euron 5 minuuttia. Siitä jäi vähän aikaa, mä autoin sitä tossa ilmahommassa, vetelin tot letkuja ja muuta, niin mä saan ottaa sit lopun aikaa vettä tosta ilmaisiksi. Ja sitten kun tossa tuli yksi pappa, joka otti taas, kun mä käytin sen edellisen asiakkaan viimeisiä minuutteja, niin se pappa käytti sit mun ohella niin kun sitä ilmaa tosta skootterissa äsken samaan aikaan. Ja nyt kun se pappa oli lähdössä, kysyi multa, että meneekö sun paljon vettä, mä sanoin, että menee paljon vettä. Niin se antoi mulle tällaisen kolikon. Tää on siis, ei ole mikään euron kolikko eikä mikään, tää on joku näitä palvelukolikoita, miksikä näin nyt saa, poletti. Niin pappa antoi mulle poletin, ja ota tästä poletti seuraava niin täyttöön varten, niin tää menee hyvin näin, niin laitetaan tää kolikko tänne. Tästä voi maksaa kortilla tossa yläpuolella. Tossa on ihan korttimeininki, mutta sitten meillä on tää poletti, niin me laitetaan tosta poletti sisään ja se alkoi hurisemaan se kone, niin täältä tulee nyt sitten vettä 5 minuuttia. Paine ei ole mikään kovin järisyttävä, mutta eurolla 5 minuuttia, niin saisko sille ehkä hätäseen 50 litraa. Eli puolivesitankkiin. No tankillisen saa sit 2 eurolla. Niin kyllä mä hyväksyn tän. Tää on ihan hyvä, jos 2 euroa on täystankilliin vettä, niin tuleehan siitä tietysti hintaa pitemmän päälle, mutta tällaista on. Et mieluummin näin. Tää ei oo juotavaa vettä, tossa lukee Aqua no potable, elikkä ei juotavaa vettä. En sitten tiedä, että mikähän niissä on sitten syynä itse asiassa, kun tarkemmin ajattelee asiaa, että miksi se ei ole. Tuleeko nää nyt jostain eri paikasta nämä vedet sitten, että on joku likakaivo, mistä nämä vedet tulee vai niin kuin, mitä vettä tää sit on? Et eikö tää ole samaa raanavettä? Ei varmaan, en mä tiedä miten täällä nämä vesisysteemit menee, mutta kai tää jotain jätevettä sit on, mutta mä oon tätä aina ennenkin käyttänyt tiskien pesuun ja pesemiseen ja tommoseen, että ei oo mitään tullut siitä, että on varmaan hampaatkin pessyt tällä näin ja tolleen, ei mitään. En sit tiedä mitä vettä on, mutta otetaan tästä nyt 5 minuuttia vettä ja se on sit se mitä se on ja sit tullaan joku päivä hakemaan lisää vettä kun tarvitaan. Välillä ne parkit on tällaisia ihan tienvarsi parkkeja, kuten nyt näkyy. Tää on Fuengirolan ja Benalmadenan välissä tällainen pikku levennys. Ei olla tähän mitenkään yöksi jäämässä eikä mitään. Kaveri nähdään kohta tässä näin, kunhan se pääsee töistä. Tästä lähtee kiva tällainen polku tonne alas. Rantsuun ja tuolla on käynyt, tuolla menee tollanen hiekkatie tonne niemenkärjekkeen taakse. Siellä on yleensä paljon koiria ja tälleen, tää on vähän tälleen eristyksissä tosta Fuengirolan rannasta. Tää näin, että ihan kiva paikka ja tosi kivat maisemat täältä. Aurinko paistaa, pärjäis teepaidallakin nytte. Kivasti tuulee tuolta. Täällä on just sellaiset kelit, että kivasti pärjää. Et mitä vähemmän tuulee, niin sitä paremmin pärjää. Et jos olisi oikein kova tuuli, niin voisi vähän olla silleen nyt kylmä, mutta viileä, mutta sellainen. Teetkö, alkaa olemaan siinä rajoilla, että se kylmä
se tuuli on niin kuin kylmää, jos nyt tiedätte mitä tarkoitan. Mutta tälleen kun ei liikaa tuule, niin tässä on tosi lämmin. Ihan täys kesäkeli on, niin kuin nyt ehkä kuvastakin näkee. Että ei sada lunta, eikä räntää, eikä ole kovin pimeätäkään. Lähdetään käymään rantabaarissa kaverini kanssa. On moneen vuoteen nähty. Sain auton tohon tien varteen parkkiin kivasti. On nimittäin kuuma tuolla autossa. On kuuma. Auringossa kun sellainen tumma auto seisoo, niin kyllä se lämpö ottaa, vaikka hyvät eristykset Hymerissä onkin. Ai että. Onpa kiva käydä ihan rantabaareissa auringonpaisteessa ottamassa yksi radleria. Katella meren pauhetta ja pauhantaa ja sellaista. Nyt me mennään johonkin. En tiedä mihin. Tervetuloa Hungry Camperin kokkikouluun. Ja tällä kertaa kokkikoulussa valmistamme meikäläisen lempparisämpylän nimeltään Serranito. Se on siis espanjalainen sämpylä, lämmin sämpylä, johon tulee paprikaa, lomo de cerdoa sekä jamon serranoa ja aliolia. Ja paprikat ovat siis näitä tällaisia pieniä vihreitä miehiä. Eli pieniä vihreitä minipaprikoita. Suomessa myydään, oliko ne nimellä jollain paistopaprika vai mikä toi, grillipaprika tai joku tämmönen ja nyt pääs vähän kuumenemaan, ei se haittaa. Ne saa kärtsätä kunnolla. Niihin saa tulla semmonen hiillos. Aika pahasti roiskuu. Nää saa kärtsätä kunnolla. Niihin saa tulla sellainen hiilloski tohon. Jos olisi grilli vaikka, niin ai että tulis hyvät. Näin. Ne saa tulla kunnolla tommoseksi. Kunnon paistopintaa niihin. Kunnolla saa kärtsätä öljyssä. Mulla on siellä oliiviöljyä sekä manteka. Mantekaa myydään täällä Mercadonassa ja joka paikassa. Tää on siis silavaa. Ihan puhdistettua, puhtaan valkoista paistin rasvaa oikeastaan voisi sanoa. Että sitä ne käyttää täällä. Ne käyttää ihan leivonnassa ja kaikenlaisessa kokkailussa. Ja kuinka kätevät, mä edellisellä videolla mainitsin näistä pihdeistä, niin kuinka kätevät nämä pihdit on noukkia tuolta ja käännellä näitä ympäriinsä näillä pihdeillä. Todella kätevät. Ja sitten lomo de cerdo, eli tää on ihan tämmönen peruspossun, mitähän tää nyt on, tosi niinku kuivaa kengänpohja pihviä, niinku en ole löytänyt mitään muuta järkevää käyttöä tällaiselle kengänpohjapihville, mutta tässä tää on täydellinen, aivan täydellinen. Tässä ei ole rasvaa niinku ollenkaan ja tälleen, niin se menee tosi kuivaksi. Laitetaan sinne 2 pihviä nyt tällä kertaa, en tiedä teenkö yhden tuhdin sämpylän vai teenkö 2 vähän pienempää sämpylää. Toi on tosi hyvä rasva toi manteka, toi possun rasva silava. Se on tosi hyvä paistinrasva. Kannattaa sitä käyttää, jos Suomestakin löytyy, niin kannattaa ostaa.
pikkunen suola. Maldonin savusuolaa. Sitten meillä on aliolia. Tää on ihan Hacendadon valmista alioli, että en jaksanut alkaa itse säätämään, että jossain pitää tinkiä. Pistetään siihen ihan hyvä kerros tämmönen. Eli tää on siis periaatteessa niin kuin valkosipulimajoneesia. No niin, meillä pieniä teknisiä ongelmia. Kamera unohtui laittaa kuvaamaan. Mutta meillä on nyt tässä leivällä tosiaan siinä on alioli levitetty molemmille pinnoille. Sitten siinä on ne paistetut possun pihvit ja sen päällä toi paistettu paprika. Ja nyt siihen laitetaan ilmakuivattua kinkkua. Snellmanin ohuet. Ei jos Snellmania nyt. Ja sitten aliolikansi päälle. Ja siinä meillä on serranito. Ja sitten meillä on tässä vähän jälkkäriksi Pedro Jimenez. Tää taitaa olla niinku makeaa punaviiniä. Vino dulce, natural. Pedro Jimenez. Jerez. Ja otetaan siitä nyt saman tien sitten pienet. Mä luulen, että tän pitäisi olla kylmää. Maistetaan. 5,80 oli hinta, että aika kallis, että ei oo mikään kyykkäriviina täällä päin maailmaa, että no se on kun rusinoita söis. Rusinahilloa. Rusina. Tai joku luumu. Luumu tai rusina. Kyllä mä rusina. Paraneekohan se kokiksella? Kokeillaan, jos se paranis kokiksella. Kyllähän kokis parantaa viinin kuin viinin. Että makeahan se on. Mutta kyllä se alas menee, mutta kyllä toi Pedro Jimenez niin on parempaa tona balsamikoviinietikkana, että mieluummin sitä. Mut nyt vedetään serranito. Että se on nimittäin jännä juttu, miten toi alioli, eli valkosipuli, sopii ton pahdetun paprikan kanssa ja sitten ton lihan kanssa. Ne niin kun sopii keskenään tosi hyvin. Et mä suosittelen ehdottomasti kokeilemaan, että vaikka mäkään en hirveästi paprikoita syö. Mutta kyllä ihan hyvin, mutta eipä tuu paprikaa paljon koskaan tehtyä mitään paprikajuttuja. Mutta tätä mä suosittelen kokeilemaan. Oikein hyvää huomenta. Uusi puskaparkki jälleen meillä täällä. Tai tää ei oo uusi minulle. Tää on vanha tuttu. Mutta teille uusi. Ja eka yö oltiin nyt tässä tämän paikan eka yö tällä kertaa, tällä reissulla. Tämähän on kivalla paikalla. Rauhallinen paikka täällä. Täällä näin Fuengirolan kukkuloiden lomassa. Tossa on joku golfkenttä ton kukkulan takana ja tää on niinku Mihaksen puolella. Tää on tässä Mihaksen ja tai siis La Cala de Mihaksen ja sitten ton Fuengirolan välissä. Tässä on paljon näitä kukkuloita. Kukkula-alueita. Mihaksen vuori tuolta näkyykin, pilkottaa tuolta vuoren takaa pikkusen.
tää on hyvä, erittäin rauhallinen paikka. Tässä voi Niilo olla vapaana helposti, ei oo mitään aamulenkkeilijät nyt teki, jos ihmettelette, että mulla on tää takki, niin kylmät yöthän täällä on, että sellaista 6, 7, 8 astetta on nyt ollut öisiin ja se tosta vähän lämpenee ja ne 11 asteeseen noi yölämpötilat päivien kuluessa tässä viikon aikana ja siinä ne talviaikaan muutenkin on siinä 5-8 asteen paikkeilla ne yölämpötilat noin keskimäärin kylmimpänä aikana. Toki sit aina vuodesta riippuu, onko kylmä vai lämmin vuosi ja bla bla bla. Mutta kun puhutaan tässä rannikolla, ollaan tässä rannan lähettyvillä, jossa toi Välimeri pitää tämän lämmön suht silleen niin sanotusti tasaisena, huomattavasti tasaisempana kuin jos mentäis tosta noitten vuorien, rantavuorien, mitä menetään vuorijono tässä rannassa, niin jos mennään vuorten taakse tonne noin Alhauriniin tai Koiniin, eli niin sanotusti vuorien sisämaan puolelle, niin Niilo lähti. Niilo ei enää jaksa. Niin jos mennään tonne vuorien taakse, niin siellä on sitten sisämaan puolella heti. Välimeri ei vaikuta niin paljon enää, niin yölämpötilat menee talvisin monesti ihan 1-2 astetta pakkasen puolellekin. Se ei ole mitenkään tavatonta. Kylmimpinä talvikuukausina sanotaanko joulu-tammi. Ja kyllä nyt varmaan marraskuukin ilmasto on sen verran lämmennyt, että täällä on jo marraskuukin aika kylmä. Et kyllä toi niinku ilmaston lämpeneminen, niin kyllä se vaan viilentää näitä kelejä. En tiedä, kohta saa varmaan lumikolaa kaivaa täällä Espanjassakin, että kyllä se sen verran lämpenee toi ilmasto. Kyllä tätä takkia pitää tässä aamuisin 7-8 aikaa, kun pihalle tullaan koiran kanssa, niin kyllä tässä niinku sen verran toi tuuli viilentää, että ihan kiva laittaa. Minusta on kuitenkin kivempi olla. Mä aina vähän ylipukeudun. Mä opin sen aikoina, että kun ylipukeutuu, niin ei sitten tuu kipeäksi. Siksi mun ne villasukatkin oli vielä aika pitkälti ja pitkät kalsarit. Ja nytkin aamuisin, niin kyllä mä laitan tän toppatakin, kunnon toppatakin, ettei oo viileä. Yhtään viileä. Toi aurinko tossa lämmittää naamaa, kyllä se lämmittää. Hyvin lämmittää, kivasti lämmittää. Ja autokin lämpenee tossa noin, se lämpenee. Toi mattavihreä väri, niin kyllä se ottaa lämpöä tosi paljon. Että tossa niin ei kauan, se on tunti kun aurinko on autoa lämmittänyt kylkeen, niin se on jo lämmin toi auto tuolta sisältä silleen sopivasti, ettei ei nyt mitenkään kuuma tietenkään, mutta siis semmonen niinku, että ei nyt tarvii enää trumatikkiä huuattaa aamulla. Auringon nousuun asti, kun pitää sitä trumatikkiä. Yöllä meillä oli pikkuteholla toi trumatikki taas. Pientä lämpöä pitää yllä, vaan ei mitään. Niin, ihan minimiteholla trumatikki, niin se riittää. On sit sellainen sopivan viileä. Ei kylmä, mutta sopivan viileä, eikä mitenkään kuumaa on nukkua, niin se on kiva. Aamulla kun herää, niin on vähän silleen, että voisi olla pikkusen lämpimämmällä se trumatikki, mutta eipä se kun siinä 6, 7, 8 aikaa kun herää, niin se aurinkokin tossa 7-8 aikaa alkaa tosta nousemaan, niin kivasti alkaa jo lämmittää. Niin. Tänään olisi päivä, jolloin ajateltiin katsoa vähän jotain leirintäaluetta yhdeksi yöksi. Pääsis kunnon suihkuun. Ja en tiedä käydäänkö El Rengossa katsomassa, minkälainen siellä on nykyään se suihkupuoli. Aiemmin se on ainakin ollut ihan toimiva, ei mikään niin kuin paras, mutta toimiva suihku, kunhan sieltä lämmintä vettä tulee ja näin poispäin, niin se on ihan kiva. Niin, suihkuhommat tänään ja sitten mulla on tossa yksi kahvittelu jälleen. Täytyy
täytyy hoitaa vähän asioita vähän. Yhteistyökuvioita. Sieltä tulee joku mountain bike, motocrossi, pyörät, ne ajelee monesti. Tässä menee näitä hiekkateitä ja paljon menee täällä on näitä pikkukumpuja, niin tuolla menee noita polkuja, niin mountain bikeilla ja motocross-vehkeillä ne vetelee täällä näitä polkuja pitkin. Mutta Espanjassa kaikki hyvin. Kyllä mä suosittelen kaikille muillekin Espanjan reissaamista. Ja jos siellä on joku, joka haaveilee, ei ehkä ole varaa ostaa matkailuautoa tai jotain, niin ottaa vaikka ihan farmariauto. Tai sitten jos saa jonkun pakettiauto, vaikka Transporterin T4, niin sinne vaan runkosänky, tekee siihen 2/4 jalat, nostaa sen sängyn vähän ylös ja sinne saa sängyn alle sitten kaikki laatikoita. Sitten vaan grilli, sellainen kaasupatruunalla toimiva sellainen pöytägrilli tyylinen juttu. Ja sillä pääsee jo aika pitkälle. Lämmityskin on vähän silleen, että tarviiko sitä lämmitystä välttämättä? Ei sitä välttämättä tarvi. Kannattaa maalata se auto matta mustaksi, niin aurinko lämmittää autoa hyvin sit. Niin. Kyllä sillä niinku pääsee semmoseen alkeelliseen, autenttiseen, ei autenttiseen, vaan askeettinen azteekkinen tunnelma. Niin. Keinojahan on. Farmariauto. Mä tiedän ihmisiä, jotka on farmariautollakin vedellä. Sinne vaan patja farmariauton taakse ja retkikeitin ja paskallahan nyt voi käydä ihan missä vaan. Ämpäri vaan ja muovipussi sinne ja homma pelittää. Vettä kaupasta ja vesihän ei täällä maksa mitään, no isot. Alle euron maksaa se 8 litraa vettä, niin ei se ole mitään. Kyllä sitä reissuun pääsee, jos tahtoo riittää. Ei se siitä ookin. Kato, siitä se ei ookin. Mäkin tässä mietin sellaista, että pitäisikö jättää Hymeri tänne kesäksi johonkin lentokentän parkkiin tai johonkin säilöön kesäksi. Ajais jollain farmariautolla. Ostais Suomesta farmariauton, joku ajaa sen tänne mulle. Lentää takas Suomeen. Sitten mä ajetaan farmariautolla täältä Suomeen kesäksi. Ja sitten taas alkusyksystä jo hyvissä ajoin, niin ajelee autolla takas Suomeen ja ei kun takas tänne. Ja hakee matkailuauton taas alle. Niin. Ihan vaan sillä mietin, kun eihän tällainen vanha Hymeri 30 vuotta vanha auto, niin eihän se nyt ole mikään ikiliikkuja, jos niinku totta puhutaan. Että vaan mietin, että se olisi sellainen ehkä turvallisin tapa jatkumon kannalta. Se on niin perseestä, kun auto hajoaa tonne matkan varrelle, niin se on niin hankalaa ja kalliiksi tulee. Että en mä niin siellä Suomessa sitten niin ihan pakosti matkailuautoa tarvis silleen, että mä voin olla vaikka siellä kesämökillä. Kesämökillä voi olla niin kesä ja siellähän mulle riittää sitten se farmariauto. Pääsee kauppaan ostamaan tarvikkeet ja vessathan on mökillä ja pesusysteemit ja kokkailuhommat ja muut, niin ei sitä niinku Suomessa niin pakosti tarvisi sitä asuntoautoa. Sen takia se olisi niinku silleen ihan, mä mietin sitä asiaa, mä mietin kyllä. Joku C-Mersu farmari, niin se olisi kyllä ihan kiva. Silloin olisi automaatti C-Mersu cruise päällä vetää 140 mittaristos noin motareit pitkin vaan, niin ai että kun matka taittuu. Mä tein tänne keittiön pieniä modifikaatioita. Tässähän meillä on tää magneettihomma, veitsimagneettihomma. Täytyy sen verran sanoa, että tää ei kyllä tää kokkiveitsi, kun tää on vähän kapeampi, niin tää ei niin kuin oikein pysy.
Tässä pitäisi olla joku vähän sellainen kumimainen tää pinta, tuo magneetin pinta, niin sit se ei luistaisi niin helposti. Mutta tää ei tässä oikein pysy, se tipahtelee ajon aikaan. Tää veitsi on pysynyt aina hyvin, kun tässä on niin leveä terä, niin siinä on niin paljon magneettista voimaa. Se pysyy siinä hyvin. Sitten tälle sytkärille, kaasuhella sytkärille, niin mä laitoin tohon palasen velcroa, seinään palasen velcroa, niin se tarraa tohon kivasti. Se on kätevä siinä. Sitten tänne mä laitoin tähän hyllyn alle, porasin tai siis kiersin tollasen koukun, yhden koukun siihen saa vaikka sipulipussin roikkumaa tai mitä nyt ikinä, ja sitten tänne ylemmäs laitoin, tälle ei ole oikein tälle paistin lastalle ollut mitään sellaista kivaa paikkaa. Voisin sitten laatikosta tietysti mennyt, mutta mä tykkään, että se on tossa jossain hollillaan. Niin 3 koukkuu porasin, ruuvasin, kiersin kiinni tonne seinään. Siihen saa kans sit jotain roikkumaan. Esimerkiksi tästä sais vaikka ton liinan siihen roikkumaan, jos haluaa. Mitä nyt vaan. Tällaisia pieniä pikku modifikaatioita täällä aina sitten niin kuin elämisen myötä tulee tehtyä, löytää mihin tarvii mikäkin. Et kaikki, jos rakentaakin autoa, niin kaikkea ei kannata ihan niin kuin viimeistä silausta vaille tehdä valmiiksi niin kuin ennen kuin siinä autossa asuu. Sitten kun siinä autossa asuu, niin sit sä tiedät, että hei, tohon mä haluun ruuvin. Tai tohon mä haluun koukun. Tai tohon mä haluun jonkun telinen. Tai jotain, että niinku löytyy ne omat paikat ehkä paremmin sitten. Että. Joo, ei siinä. Tässä on aamutoimet tehty, aamupalat tein. Yhden serraniiton tein ja sitten meille tein kuumat kaakaot. Tuossa oli maitoa, olin ostanut ja sitten ostin tätä espanjalaista kaakao, mutta mähän en sitten tiennyt, en mä ikinä ennen ostanut. Sofia tykkää juo kaakao, niin ostettiin. Niin kyllä mä sitä juon, jos sitä niinku on ja tolleen. Kyllä mä tykkään kaakaosta, mutta ei ole tullut ostettua vaan itse. Niin ostin ton, niin mä tajusin, että eihän se sula kylmää maitoa, niin kuin meillä kotona oboi ja neskikki. Niin vähän on kyllä hanurista. En mä nyt rupea lämmittelemään joka päivä maitoa sen takia, että mä saan kaakaon liuotettua sinne. Mä tykkään kylmästä kaakaosta ehkä enemmän kuitenkin kuin lämpimästä kaakaosta. Et jossain laskettelurinteen afterskiissa sitten niin joku kuuma kaakao, siellä se niinku toimii, mutta en mä nyt täällä Espanjan helteessä, niin, tai helle ja helle, mutta kuitenkin. Niin kylmä kaakao on kyllä hyvää, mutta voisi sitä pienen tilkan aina maitoa lämmittää ja sekoittaa sit siihen se kaakao ja sitten sekoittaa se kylmää maitoa, mutta hirveätä säätöä. Mutta tänään tehtiin lämmin kaakao ja sämpylä tuossa aamupalaksi, niin onhan se hyvää. Kyllä se lämminkin kaakao hyvää on, mutta tulee vaan turhaa tiskiä, kun sitä kattilaa käyttää tolleen. Niin yrittää kuitenkin sit turhaa tiskiä, kun ei edes haluta lämmintä kaakaoa ja sitten on pakko käyttää vielä kattila siihen, että saadaan lämmintä kaakaoa. Niin se ei vaan ole nyt oikein, se ei ole niinku järkevää. Mutta kyllä toi tulee käytettyä, ei siinä mitään, tehdään sitten lämmintä kaakaoa. Mutta tässä pitäisi kohtapuoliin lähteä asioille ja näin poispäin. Niin tällaista. Tuli tuossa mieleen, että vois käydä tässä kohtaa läpi sen, että kuinka paljon meillä meni polttoainetta Suomesta Espanjaan. Vuoden 1992 Fiat Ducatolla, jossa on 2,5 litrainen vapaasti hengittävä dieselmoottori. Elikkä me tankattiin 60 eurolla Heinolassa. Suomen Heinolassa, kun lähdettiin.
Ja sillä me ajettiin sitten, siinä taisi olla Heinolassa euro 68 hinta, jos nyt oikein muistan. Sillä 60 eurolla, jolla tankattiin, niin me päästiin Helsinkiin ja Viron läpi ajettua, ja Latvian puolella sitten tankattiin 50 eurolla. Siitä ajeltiin Liettuaan, jossa tankattiin 50 eurolla. Ja Liettuassa myös tankattiin sitten ennen Puolan puolelle menoa niin toisella 45 eurolla sitten vielä. Ja sitten Puolan puolella, no siellähän vaihtui sitten slotit. Puolassa tankattiin yhteensä 3 kertaa. Ekalla kerralla 200 slotia, sitten 150 slotia ja sitten taas 200 slotia euroina 47 euroa, 35 euroa ja 47 euroa. Ja toi halvin hinta 5,55 slotia, niin se oli Auchanin huoltoasema Varsovassa. Ne oli melkeinpä 6,34 aika pitkälti. Ja me ei siis nyt mitenkään etsitty mitään halvinta paikkaa, me tankattiin siellä, missä piti tankata. Sitten Puolassa tosiaan toi 3 kertaa ja sitten Saksassa myöskin 3 kertaa tankattiin 40 eurolla, 50 eurolla ja 85 eurolla. Ja hinnat on toi 1,63, 1,71 ja 1,57. Ja sitten Ranskassa tankattiin 95 eurolla ja 50 eurolla. Ja hinnat oli 1,73 ja 1,64. Ja näillä tankkauksilla hinnaksi tuli 654 euroa. Ja näillä tankkauksilla me siis päästiin Espanjaan, Errenteriaan eli Iruniin, siihen rajakaupunkiin. Ja loput on sitten, ei otettu niin kuin Espanjan ajoja mukaan nyt tähän laskelmaan, koska me ei välttämättä ajettu enää ihan niin kuin tavallaan suorinta tietä. Kyllä me sitten loppujen lopuksi suht suoraa tietä ajettiin, mutta me ei nyt, tää on niin kuin Espanjaan asti, ja kun raja on ylitetty, niin Espanjassa ollaan. Siitähän olisi sitten päässyt suorintakin tietä Madridin läpi, isoa tietä ja tälleen, että se olisi ollut se, olisiko se 950 kilsaa vai 1100 kilsaa tai jotain. No siinä 1000 kilsan paikkeilla toi Espanjan läpiajo on suunnilleen. Niin se olisi ottanut sen saman verran kuin esimerkiksi joku Ranska, eli 150 euroa ehkä niin lisää toho. Eli se olisi ollut sitten sen 800 euroa. 750 euroa. 100 euroa enemmän. Joo, sen verran se olisi ehkä ollut. Niin 650 euroa, siis Baltian kautta tosiaan niin kuin Latviat ja noi on, niin 650 euroa Espanjan puolelle tällä vanhalla kotterolla, niin se on ihan ok, ihan normi. Onko se sitten kallista? Se on, siis, ei sitä voi sanoa, onko se kallista vai halpaa. Ei se maksaa sen, minkä se maksaa. Meillä on koti tässä mukana ja 2 henkeä ja koira, kaikki tavarat. Aivan järjetöntä verrata mihinkään lentoihin tai mihinkään muuhun matkustustapaan. Ei niitä voi verrata. Et se voi niinku karavaanailua verrata mihinkään lentämiseen hintoihin tolleen. Se maksaa sen, minkä se maksaa ja piste. Ja 650 euroa se maksoi. Ja sen se maksaa myös takaisinpäin ja näin poispäin. Että tällainen information pläjäys nyt tähän kohtaan.